tarkoittis, että asiantuntija, niin niitä saa tulla sitten ne neuvot asetaan. Että he käyttää itse tätä chat-puhelinta, matkapuhelinmallia ulkomailla. Että se on paljon helpompi sillä kuin tietokoneella, niin kuin YouTuben käyttö. Sen, että tekee
mieluummin sitten niitä videoita, joita joku yksi tai kaksi tai kolme videoa tehnyt, koska se yleensä oli niistä kiinnostunut, mitä mä en ole tehnyt montaa. Niin mä ajattelin, että jos ei sitä voi niin vaikeasti toteuttaa, ettei niinku osaa kieliä tietokoneella kirjoittaa vieraalla kielellä sitä YouTuben kanavan nimiä, niin tai videon nimeä, jos on vieraalla kielellä, niin sit mä ajattelin, että jos se riittää jo, et se niinku, et se on niin vähän aikaa julkaistu se montako videota niitä on, niin montako videot kaikkiaan niitä on, niin jos sen antaa olla eikä muuta sitä,